Päivää. Mennään kankaan päähän. Ja valot toimii. Parkit toimii. Tuollakin toimii. Nyt arvaatte jo. Katsastukseen olisi tarkoitus viedä tämä roppine. Roppinen viedä katsastukseen, näkee sitten mitä ne siellä sanoo. No, millais se nyt sitten olisi hyvin. Ei, kyllä se tosta taitoa näkyy. Joo. Nyt käännytään sitten kankaan päähän päin. Ennen on käännytty tästä pihaliittymästä Pomarkkuun päin, niin nyt käännytään kankaan päähän. Muistaakseni ette ole tääpäin käynytkään. Kuoppia. Kuoppia ilmaantunut tielle. Tuossa. Pouta ja lämmintä 16 astetta ja maanantai ja 15 päivä ja heinäkuuta. Kello on 8:20. Mä luulisin, että tää kelpoo, kun 17 vuotta vanha auto vasta on, niin ei tässä nyt luulisi mitään vikoja olevan. Mutta sitten vähän sen ääreen. Kyllä on hieno rivi noita palloja. Traktorimunia. Ruoppanevan tie. Tää on semmosia teitä, kun tää tulee tukkirekka vastaan, niin peruutteluks menee. Sitten kun tulee kaksi tukkirekkaa vastaan, niin sitten se vasta peruutteluks menee. Tää on kaadettu puu. Ja on laittanut jo ne piuha tolppiin. Vanha linja on vielä purkamatta.
se nyt sitten on? Rypsiä vai rapsia? Vai ropsia? Se on joko rypsiä, rapsia tai ropsia. Tähän täytyy vähän himmata. Tästä välistä tuli komiako. Tähän ajettiin porukalla soroa. Taikka mursketta. Kalliomursketta. Sillä mielessä porukalla, että otettiin vähän niin kohta, ravotettiin vähän rahapussia. Muutama henkilö raotti vähän rahapussia. Minäkin. Sitten on liikennejakaja. Täytyy ajaa liikennejakajan väärältä puolelle. Väärältä puolelle liikennejakajan köteen ei tule. Nää on semmosia risteyksiä, ettei moni tiedäkään, kun nää on niin tuo tasa-arvoisia risteyksiä. Mä luotin kerran siihen, että tuota noin niin väistee se, joka vasemmalta tulee, mutta ei se väistänyt. Ja silloin meni vähän läheltä. Mutta läheltä se on mennäkin. Pohjanmaalla on suoria teitä ja täällä on suoriskin teitä. Ties mutkia. Tääkin on suoria teitä, mutta niissä on mutkia. Viivasuora tie, mutta mutkia on ties. Peuravaara. Täällä on. Täällä on yleensä aina peuroja ja hirviäkin. Aika usein. Hyvässä kunnossa tämäkin tie, vaikka onkin soratie. Ei ole kuoppia pahemmin. Se on losottoa tuommoista 70. Kynäsjärvi on tää oikealla, mutta se ei näy kuviin. Mä viitti ottaa kännykkää käteen, mutta ei sitä saa ajaa edes kädessä pitää.
teidän pimiä. Semmoinen ahde, että tänä kesänä en päässyt pyörällä sitä ylös. Mummu pyörällä niin tuo ajamalla, että puolivälistä täytyy lykätä. Tuo ahde, mikä tuolla nyt näkyy, niin on kyllä jyrkkä ahde. Varmaan 45 astetta ja 50 metriä pitkä. Mahtaako Toyota veteen ylös? Kyllä komiasti meni. En päässyt pyörällä. Viime kesänä se meni vielä mummiksella. Siis kun mä pyöräilin niin sanotulla mummupyörällä, niin ei siinä ollut vaihteita muuta kuin se yksi välitys. Vanhuus on tullut tästä sillalta. Mä olen kuvannut, kun mä oon pyörälenkillä ollut. Oli kuoppa, kun tälle tielle tuli. Päällystetieni. Tää on sitten reikiä. Pohjanmaalla on suuria peltoaukeita, mutta kyllä niitä on täälläkin sitten. Täälläkin on sitten kyllä. Soratiellä pystyy ajaa hyvin, niin 60-70 ja sitten kun on tämä päällystetie, niin täällä kun ajoo 50, niin on jo kauhea vauhti. Ja täytyy noita reikiä väistellä. Ne on tietysti mutkiakin. Niin kavallasti ollut sitä ylimääräistä tietä, että on täytynyt tehdä mutkia, että on saatu se tie mahtuun määrätylle välille. Ei siinä muuten mutkia olisi tarvinnut tehdä. Viljavainioita.
usein. Niin. Voimme jatkaa matkaa. Tääkään on leikattu, lainkaan noita pyörtänyt heiniä. Pyörtänyt heinät on leikkaa. Satakunnan kanssa semmoinen liikennemerkkikysymys ja oli neliskanttinen merkki sinisellä pohjalla ja valkoiset nuolet mennen tullen, eli ylös ja alaspäin. Ja kysymys kuuluu, että mikä tämä liikennemerkki on, ja mä tiesin heti, että se on bussauspaikka. No, sen virallinen nimi sitten kumminkin olikin kohtauspaikka. Mutta sama se sitten on. No tietysti se vähän riippuu siitä, kuka vastaan tulee. Ei nyt ihan kaikkien kanssa viitti pussata.
Tässä on sitten aika lailla vinkkelimutka. Niin vinkkeli, että tämmöisistä lyhkäisistä autostakin takavalot näkyy. Olisi kiirutta, jos tällä tiellä ajas satoa. Meinoin, niin siinä mielessä olisi kiirutta, että tulisi mutkia aika taajoon vastaan. Mutta mä en tiedä, tulisiko ne vastaan, mutta kai ne voisi silti paikallaan pysyä. Mutta ne tuntuisi siltä, että tulisi vastaan. Joo, se on sitä. Lähdettiin takaisin samaan suuntaan, kun tultiin. Nyt on sitten Jyväskylän 226 kilometriä matkaa. Tolle ei ollut kiiru. Tuolla pyöräilijällä, kun ne yleensä vispoo tuollaisella vaihdepyörillä, niin semmoista 80.
lainausautolla, jossa oli Sulo Vileeni.
yhteys. Tuolla se on. Plus katsastus. Mennään kattoon plussa katsastuksia. Niin kolme olisi sitten edellä. No niin. Tämä oli nyt sitten tämmönen pläjäys. Ei ole auki vielä konttuuri, kun on 10 vaille. Mutta eipä tässä muuta. Nyt on jännä paikka, kuin käy. Moikka!